Hyvää huomenta. Juon tässä aamukahvia, kun heräsin tälleen aikaisin. Eli kello 8. Ei kun hetkonen, kellohan onkin 11. Ei mennyt ihan putkeen tää aamu, mut ei se haittaa. Mä oon siis kuumotellut, että tuolla alkaa sataa, kun mun pitäisi mennä poimiin niitä mustikoita nyt sitten. Ja sateella siitä ei oikein tuu mitään. Niin. Ja säätiedotuksen mukaan tuolla pitäisi sataa niinku nyt. Ja ei tuolla edes sada. Niinku what the fuck. Sitten mä katsoin sadetutkasta äsken, niin ei tuolla sada tyyli koko päivänä. Ihan turha on hätäillyt taas. Okei, mä menin vielä hetkeksi sänkyyn makaamaan, koska en nyt vaan jaksa. Oi! Wow! Kattokaa näitä. Eikö se ole ihania? Aika hyvin kukkii. Mut miksi täällä nyt sataa? Perjantai. Anteeks, ihan oikeesti. Noniin, tämähän meni nyt hyvin. No, mä menen nyt sit anyway käymään kaupassa, että jos mä menen sit myöhemmin poimii niitä mustikoita. Mun pitää nimittäin ostaa yksi ämpäri lisää ja sitten ja sitten jotain hyvää evästä mustikan poimimisretkelle. Pitäisikö leipoa kohti jotain itse asiassa? Sen aikaa vaan, että mä ootan, että tää sade lakkaa ja vähän maa kuivaa. Ei mulla ole puhelinta edes mukana. Onks mulla rahapussi mukana? On. Ai vitsi, tänäänhän on siis perjantai ja se tarkoittaa sitä, että kauppa on ihan täys. Savitaipale on siis mökkipaikkakunta ja tän asukaslukutyyli tuplaantuu aina kesällä. Eli siis helvetisti tuntemattomia ihmisiä kaupassa. mä olisin vaan äkkiä nopeallut käy ostaa tuolta. Jotain syömistäkin pitäisi kyllä ostaa. Mä jouduin niinku etsiä parkkipaikkaa täällä. Yleensä niinku saat joka kerta ihan ove eteen. Sain kyllä nytkin ove eteen, mut jouduin etsimään tän parkkipaikan. No joo. Mitä ihmettä mä sitä paitsi edes syön? Sade muuten lakkas. Ihan yhtä nopeasti kuin alkoikin. Miksköhän mä otin muovikassin, vaikka mulla on 2 ämpäriä? No, mut se oli taas käet nopeammat kuin ajatus. Mun tekis taas mieli leipoo. Niin mä otin mansikoita. Sitten tietysti ispikermaa ja nakkikeittotarpeet. Ja mä teen nyt äkkiä nopein nakkikeiton ja syön ennen kuin lähden sitten sinne mettään, kun mä nyt ootan, tuolla vähän kuivuu. Sillä aikaa kun tuo keitto kiehuu, niin haluatteko nähdä mun uudet kengät? Tadaa! Sairaan upeat kimaltavat vanssit. Taas vaihteeksi. Et jos ei ole vielä tullut selväksi, niin mä tykkään kaiken maailman kimaltavista asioista. Aina pitää laittaa kimaltavaa, jos ei muuta, niin kengät. Nää on aivan ihanat myöskin. Sitten on nämä yhdet, mitkä alkaa olla jo niinku ihan... Mä en tiedä, miksi mä esittelen teille näitä likaisia kenkiä, mut... Mä oon nää jalas käynyt kerää mustikoita, niin nää on aika näköiset. Sika hyvät jalassa, mutta alkaa olla jo dead. No joo. No ihan tuli hyvän näköistä keittoa. Ihan näyttää nakkikeitolle. Tää onkin itse asiassa ihan hyvä, että mä syön nyt ennen kuin mä meen. Koska en mä muistanut ostaa kaupasta mitään eväitä. Niin en jaksa mennä uudestaan kauppaan. Silleen. Okei, nyt mennään. Kello on melkein 2. Katsotaan kauan menee, että saa ämpärin täyteen. Toimi! Mut siis mä kyllä annan vähän armoa itselleni, että mä en tänään lähtenyt 8 aamulla kerään niitä mustikoita niinku suunnittelin, vaan kello 14 iltapäivällä. Koska mä olin eilen siis 13 tuntia töissä, että mä olin aamuvuoro ensin Huoltsikalla puolesta 6 tonne 1:30 ja sit menin vielä iltavuoroa pizzaraksi 4:00–9:00. Niin ei voi ihan kaikkea jaksaa, ja tää on mun tän viikon ainut vapaa. Tää mennään vaan flow mukana, ettei polta itseä loppuun. Koska mä oon nyt painanut duunia ihan sikana. Tälläkin viikolla mulla on 50 tuntia töitä. Ja nyt on tehtävä, kun jaksaa tehdä. Ja sit kuukauden päästä, kun mulla on se kesäloma, niin todellakin aion tehdä kaikkea muuta, paitsi ressaa rahasta, koska tuntuu aika paskalta lomailla silleen. Vaikkei mulla siis mikään huono tilanne ookaan, mut silti.
Kattokaa muuten. Mä oon laittanut paidan nuripäitä nää päälle. Itse oikeesti. Osaisit paitaa laittaa oikein päin. Pakko kääntää, nyt ärsyttää. Tää mesta on about 8 kilsa pääs meiltä, niin täällä on ihan kuivaa, et ei täällä ole satanut missään vaiheessa. Et se satoi tyyli vaan meillä. Just joo. Eikä et siinä. Mä oon vielä vissu itselleni. Ihana mennä tonne mettään. On myöskin Pro Mustikkakeräjä Lauran vinkit. Kuulokkeet ihan sen takia vaan, että paljon vähemmin ärsyttää noi ötökät, kun ei kuule niitten ininää ja pörinää. Että on jotain meteliä omissa korvissa muuta kuin se. Kuuntelen äänikirjaa samalla, kun kerään mustikoita. Sitten toinen, kannattaa aina laittaa mustat vaatteet, niin näissä ei ikinä näy sit mikään mustikkalika, koska se mustikan värihän ei siis lähde vaatteesta mitenkään pois, niin näissä ei näy lika. Ja kolmas vinkki. Kannattaa ostaa hyttysmyrkkyä tai jotain tämmöstä. Mä luulin, että mä ostin spreitä, mutta mä ostinkin tämmöstä jotain hiton voidetta. No ihan sama. Oho, nyt meni tukkaa. Ei saa haittaa. Ja suosittelen myös hupparia, niin on huomattavasti mukavampi olla. Ja sitten, ettei kaikki mustikat ja kaikki ole ihan hyttysmyrkyssä, niin sitten on onneksi tämmösiä käsikosteuspyyhkeitä. Niin voi tälleen puhistaa vielä kädet. Kaikki välineet mukaan. Niin, ja sit autosta virrat pois päältä, ettei auto jää taas mettää. Noniin, I'm ready. Sitten mulla olisi kyllä nääkin kuulokkeet. Pitäisikö laittaa sittenkin nää? Mä en tiedä paljon näissä on akkuu kyllä. Mut mulla on nää kuulokkeet, että sit jos joku soittaa, niin mä voin puhua puhelimessa samalla kun kerään mustikoita, koska sekin on oikein mukavaa. Näistä varmaan loppuu akku heti, kun mä pääsen tonne, mut ei saa haittaa. Sitten mä hain noin toiset. Niin, sit yksi vinkki vielä. Jos et pelkää käärmeitä, niin kannattaa olla jotkut muut kengät kuin kumisaappaat, koska mä ainakin kerään aina kyykyssä. Tai tälleen näin. Tulee muuten nilkat ihan sikakipeeksi, jos on niinku kumisaappaat jalas. Niin nää on oikein hyvät. Kroksit on kans hyvät. Täällä on vähän pienempi nää mustikat kuin siellä toisessa paikassa, mut ne on paljon makeampia. Ihan sikahyviä. No, mä kerään tän ämpärillisen vielä täyteen ja ehkä meen putsaa nää tai sit kerään vielä toisen ämpärillisen. Ja jatkuu. Tiedättekö? Mä oon ihan paskana. Oikeesti, mulla sattuu niin paljon selkää, että oikeesti sattuu vaan selkää. Mut mä haluan vaan kerätä lisää mustikoita. Mä ajattelin, että mä kerään ihan vähän tähän, mut nyt mun on ehkä pakko kerätä toi ämpäri täyteen, koska ei oo enää paljon. Ei tää tiiä kuin rahaa. Hyviä hommia. Kiva olla täällä metässä. Kello on siis 15:07. Tämmönen vapaa päivä tällä kertaa. Hitsi, että nää on hyviä. Mä halusin kerätä myös vattuja itselle pakastimeen. Mummi ties jotain mestoa, niin pitää ensi viikolla varmaan mennä sen kanssa käymään jossain joku päivä. Ja mummi on varmaan taas koko päivä ootellut, että milloin mä tuun oikein paikalle, kun mä toispäivän lupasin silleen, että perjantain nähdään, niin kyllä mä todellakin menen sinne putsaan noin mustikat. Voi vitsi, nää on hyviä. Siis mulla olikin vaan ihan hirveä nälkä. Ois ehkä sittenkin pitänyt ottaa ne eväät. Kaksi ämpäriä mustikkaa. Kello on nyt 8. 6 tuntia ja 2 ämpäriä. No ei tässä nyt ihan tuntipalkoille pääse, mutta tää on ihan hauska homma anyway. Siis semmonen asia, mihin mä niinku hyperfokusoin, koska mä teen sitä tiettyihin juttuihin. Eli siis jään vaan jumiin johonkin asiaan ja teen sitä. Tai se niinku homma menee tavallaan ihan yli ja mä vaan jatkan sitä. Et joo, mustikoiden kerääminen on yksi sellainen. Mutta tää nyt on sinänsä hyvä, että tästä saa vielä vähän rahaa. Mä näen tossa vaan 50 litraa bensaa. Moi! Moi! Mä keräsin 2 ämpärillistä mustikoita. Ai! Mä just haastoin tuo mieli, mikä se nyt on. Raivikka soitti. Niin. Ai mitä piirakoita? Siellä on pari riisipiirakkaa. Juh! Siellä kun Aleksi söi niitä. Nyt siellä on muutakin ruokaa tuota. Aa, täällä on valmiiksi tehtynä. Aleksi käy tuolta vähän tuota. Mä en syön nää molemmat. Mä en oo syönyt mitään. Ja pannaan tänäkin sit kun ollaan tehty töitä, niin pannaan puoliksi tää jauheliha, kastike ja muu siihen. Joo, laitetaan vaan. Mä ajattelin vielä, että mä keitä potattia, mut syyvää tämä ensi pois.
Ei, päivällä vähän sato silloin, kun mä vielä ajattelin, että mä menen aamusta, mutta sit just kun olin lähes pihalla, niin alkoi sataa. Herra jättä, oha sulla musta. Mä tiedän nyt sitten. Joo. No niin. Kyllä nää on niin hyviä. Mummi sanoi, että tyhjälmahalla ei pidä lähteä, enkä hän tyhjätaskunkaan lähtenyt. Siis mummi antaa aina synttärilahjaksi 100 €. Ja mulla oli siis viime tiistaina, eli 18. päivä synttärit. Täytin 28 vuotta. Ihan hyvä ikä mun mielestä. Kävin just heittämässä mustikat tonne Paimensaareen ja pitäisi mennä sisälle vielä. Ostin taas ne leivontotarvikkeet ja haluaisin oikeasti leipoa tänään. Kello on nyt vasta 10. Niin kyllähän mä nyt voin vielä tähän aikaan leipoa, koska leipominen tuottaa mulle nyt iloa. Mennään leipoa semmoista mansikka-brittakakkuu. Mä oon nyt oikein innostunut tässä leipomisasiassa. Mä oon siis nuorempana joskus leiponut ihan tosi paljon. Siis mä oon ihan tosi innokas ruoanlaittaja ja leipoja. Jos on joku, jolla sitä tehdä, kun yksin ei oikein jaksas. Nyt tällä viikolla, tää on jo toinen kerta, mä leivoin synttärikakun töihin. Niin nyt mä leivon sit samanlaisen kakun ihan vaan itselleni. Ihan vaan, koska miksei. Vaan nyt 12 mennessä olisin niinku käymässä nukkuun, niin sit ois ihan jees. Huomen on vissi 11 alkaa työt. Pitäis laittaa nakkiketto kylmää. Mutta on muuten aika täys jääkaappi ja täällä on kaikkea tämmöstä niinku, ei mitään hirveä tuoretta tavaraa. Kermaville 24.5.2023. Ei, tätä voi vielä varmaan käyttää. Pitää ottaa piilarit pois, koska ne kuivattaa silmiä ihan sikaa. Ja pakko siivota keittiö ensin kunnolla ennen kuin käy leipomaan, että on puhas työtila. Ärsyttää, jos pitää siivota leipomissotkut ja sit vielä kaikki muu sotku. Siis mä ajattelin tähän niinku tämmöstä. Voi fuck, mulle on manteleita. Ne olisi ihan sikahyviä tohon päälle tolleen. Mut täällä ohjeella siis tein viimeeksi silloin tiistaina sen mun synttärikakun. Paljon tää tulee? Yksi tes. Tuli perjantai! Nyt tuli reikä! Siis mitä tälle kävi oikeesti? 1,5 desiä vehnäjauhoa. Ui, nyt tossa tulee vaan helkkatisti sotkua. Nyt sitä jauhoa tuolla, ihan sama. Tästä taas kaikki uskoo, että mä oon ihan oikeesti ammattikokki. Tää näyttää just sille varmaan tää mun meininki. Tietysti vaan mitä se töis näyttää. Ei joku vielä maksaa mulle siitä. Fuck, ihan oikeesti. Mä oon nyt sinne. Noin. Täällä on jotain 100 vuotta vanhaa kans. Aha, tää on mennyt vanhaksi 19.2.2019. Kyllä tää ainakin tiistaan toimii, niin mä luulen, että tää toimii vieläkin. Noin. Tää tulee marenkiin. Sit vaan voit ja sokerit vaahoks. Sit sinne laitetaan jauhot, maito ja kananmuna. Ja sit se levitetään pellille ja paistetaan. Ne jäi vielä taikinaan. Itsi. Okei, mä pesin nää, niin mä kuivatan nää nyt. Tekis ihan sikon mieli työntää sormi tohon. Ui, perjantaa. Se oli vahinko. Tää pilkko on mansikoit seuraavaksi. Olisiko 15 minuuttia, mitä tää oli tuonut sit seuraavaksi? Nyt pitää vaan odottaa, että toi jäähtyy, leikata noin mansikat loppuu ja vatkata se kerma. Oho. Kyllä se on aika upea, etten sanois. Tykkään itsestäni tällä hetkellä aika paljon, kun tein tätä kakkuu. Tai jaksoin siis tehdä tätä kakkuu, koska kello on nyt 25 yli 12. Ei se haittaa. Tää on vähän niinku mun synttärikakku numero 2. Et eiks ihan hyvin voi juhlia niinku omia synttäreitä yksin toisen kerran sillä viikolla, kun on ollut synttärit. Ja sit oikeestaan voisi vielä ensi viikolla järjestää joku kolmannet synttärit ja vois tehdä vaikka mummille kakkuu tai jotain. En mä tiedä. Aina on hyvä hetki pitää juhlat. Toi ei ollut mikään sanota. Mä yritin miettiä jotain aina on hyvä sä grillata, mut tulee vaan mieleen kun aina on hyvä syy ryypätä, mut en mä nyt keksi mitään. Aina on hyvä syy
juhlia. Okei, okay. Joo. Anyway. 28 vuotta. Hieno ikä. Mulla oli vähän jonkunnäköistä ikäkriisiä. Sitten mä tajusin, että ei se ole mikään ikäkriisi, vaan se on yleinen eksistentiaalinen kriisi omassa olemassaolosta ja siitä, mitä seuraavaksi, mitä ihmettä ja mitä tämä elämä oikein on. Kuka minä olen? What the fuck? Näitä tulee tasaisin väliajoin mulle. Yleensä aina kesällä, just tossa synttäreiden lähellä, koska ei mun iässä ole tavallaan niinku mitään kriiseiltävää. Musta ei tunnu huonolta tai pahalta tai oudolta olla tämän ikäinen. On ihan sama kuin sen 27 tai 29 tai 26. However. Mutta joo. Musta tuntuu, että mulla ei tällä hetkellä ole elämässä mitään sellaista, mitä kohti mä menisin tai jotain tämänhetkistä tavoitetta, jota kohti tekisi jotenkin enemmän töitä tai tälleen. Että totta kai mulla on haaveita ja unelmia elämästä, mutta ne on enemmän sellaisia, joihin en tällä hetkellä pysty vaikuttaa tai tekemään niihin mitään. Niin. Mä tykkään elämästäni tällä hetkellä, itsestäni, arjesta, ylipäätänsä mulla on niinku hyvä olla. Mun mielenterveys on about tasapainossa, mutta toivon sellekin, että mä yrittäisin jotenkin saa sen kuulostamaan paremmalta. Mielenterveys on tasapainossa, tarkoitin, koska se on helppo ja hyvä olla. Itsensä kanssa ei tule mitään hirveitä ahdistuskohtauksia tai dissosiaatiokohtauksia tai mitään muitakaan. Uskalla mennä ovesta ulos, tavata ihmisiä, olla sosiaalinen. Oikeesti ei ole itsestäänselvyyksiä tai ylipäätänsä ei ole itsestäänselvyys, että mä niinku oon tässä 28-vuotiaana selittämässä teille näitä asioita. Koska siis jos jotain on tässä elämässä oppinut, niin kaikki on mahdollista ja ihan mitä tahansa voi tapahtua. Ja elämä on just siksi niin hirveetä. Ja ihanaa, että tavallaan kaikki on mahdollista. Mun elämän filosofia perustuu siihen, että kaikki tässä elämässä on tavallaan niin kuin sattumaa. Ja omien sattumien todennäköisyyksiin voi tietysti vaikuttaa jonkun verran tyyliin. No ei voi voittaa lotos, jos et tee sitä fucking lottokuponkiin. Ei ole itsestäänselvyys, että oon tässä. Koska siis mun syntymähän on ollut jo ihan traaginen, että meikähän vetäisi lapsivettä henkeä. Ja olin sitten happikaapissa ja jossain osastolla jonkun aikaa siinä ja tälleen näin, että olisi voinut elämä päättyä jo siihen. Mutta ei päättynyt. En mä tiedä. Hyvä olla ja tuntuu, että asiat pikkuhiljaa järjestyy. Tämmönen ihan pieni onnellinen hetki tähän näin. Kakkuu ja teetä ja en tiedä. Ei ihan oikeesti. Kello on niin paljon, että mun pitäisi mennä nukkumaan. Pitäisi käydä vielä ihan nopea suihkus, koska mä oon tuolla metäs pyörinyt ja mun housutkin on vielä ihan kosteet, kun mä istuskelin siellä metikössä. Joo, no niin. Ei mulla varmaan muuta. Hei, laittakaa kommentti, jos herättää jonkunnäköisiä ajatuksia tai jotakin ja en mä tiedä. Tykätkää videosta, jos tykkäsit videosta ja ei muuta kuin seuraaviin videoihin, joten heippa!